Noni, onko se mulla nyt hallinnassa? Ei! Hei, nyt ihan easy! Apua! Mitä? Tänään me suoritetaan parille potilaalle pienet operaatiot. Kuka mulle soittaa? Ota sitä kiinni. Oi, oi, no! Halo? Halo? No, mitä? Älä vie sitä! Tänne! Joo, halo! Potilaan nimi Baab. Leikkaa sydämen siirto. Suorituksen analyysi keskeeräinen. No mä just tulin tähän laitokseen. Pitääkö mun heti tähän joku sydämen siirto? Mistä mä sen voin valita? Aloita toimenpide. Ilman muuta. Hyvää päivää. Olen teidän tämän päivän sisälmyksien tonkia. Aloitetaan. Etki pieni tässä menee. Joo. Tää käy siis. Oho, anteeksi. Ei ollut vielä tarkoitus aloittaa. Saata tuntea pienehköä kipua, mutta olen huumannut sinut, joten ei väliä. Jos mä saman tien laitetaan tää piippaamasta pois. Sammuta se. Kello on 4:05 aamulla, enkä mä juon aamukahvia. Missä mun kuppi? Tarjoilija. Vai Bobby? Anna Bobille kahvia. Siitä vähän kefilus, kidius, orangius, limonadius. Mutta onks tää se meidän kuuluisa työkalu, mitä me käytetään? Ei, ei! Joo, pyöriiks tää? Eiks tää tunnu yhtään Sulla on nätit kyljykset, Bobby. Haittaaks jos mä vähän tästä otan siivua? Kaikki kääntyy parhain päin vielä. Ota kuppi kahvia tuota. Älä huoli, Bobby. Tää on ihan normaalia. Verta menee, mutta verta tulee, kun me saadaan tuo uusi sydän paikoilleen. Mene nyt poikki! Voi. Onks tää triangelisimulaattori? Tää syö mun käde! Tässä on vaihtoehto. Millä me lähdetään liikkeelle? Koska nyt! Ei! Älä! Ei näin sitä! No siirrytään tähän toisenmallisen poraan. Tää pora vaikka timanttia. Miksei nää kylkiluut lähe? Ei! No nyt tää on jumissa tuolla! Ei! Ei päästä irti! Ei! Bobby kuolee! No nyt ei pysy vasarkaan käessä. Ota sitä kiinni. Aa, mitä mä nyt teen? Anna se sottilasi tänne. Noni. Jaha. Nyt tässä kävi vähän huonosti. Äkkiä pois sieltä ne lasisirut. Ne menee verenkiertoon nyt, herranjestas. Oisko se siinä? Mä sain trophyn. Oisko se siinä, missä se peite on? Suljetaan ja hävitään paikalta äkkiä. Lyö virrat pois yöajaksi ja Bobby, katellaan huomenna sitten, mikä fiilis on. Mutta lahjaksi mä annan sulle ihan täällä sairaalaan ihan ikioman kynä. Siitä löytyy mun puhelinnumero. Jos on jotain ongelmia, niin... Oi perse. Nyt me ollaan päästy siihen... Ai vit... Hei! Mitäs mä nyt tämän kanssa teen? Täällä... Mitä? Nyt napataan sitä keuhkosta kiinni. Rauhoitu. Mitä me nyt tehdään? Äkkiä me tarvitaan joku puukko. Se on hyvä laittaa tää tuohon peukalon kynnen alle. Siinä se on varma pysyvä ote. Me täytyy napsaista tää auratta poikki tästä, ei kun ruokatorvi. Se venyy. Se venyy. Tässä on kyse elämästä ja elämästä. Koska kuolema ei ole vaihtoehto. Nyt napataan tuosta tänne. Tää homma, oi jumalauta, mitä mä nyt tein. Tökkäsinkö mä piikillä itseni? Hei, kuulepa Bobby. Nyt on se sellainen aika, että se on se... Hei Bobby, tiedätkö mikä tää on? Tää on yhtä samanlainen kuin meikäläisen alapää. Tää toimii myös kohtu porana. Hetkinen, älä sinne sydämme. No siis, nyt se on jumissa siellä. Se on jumissa siellä. Hei! Lekuri, palkuttaa kylkii. Mitä on vitsua, mä täällä on saksiakin, miksi mä näin saa huomannut? Minne ne sakset hävit? Onks mä kertonut sulle, että kuinka paljon mä rakastan sua? Hei, kuunteletko sä mua he? Hei, jätkä. Vittu sinne... Ranna kello ei! Mulla ei oo luottoa näihin akkuporakoneisiin, mut kai nää joskus silloin tällöin toimii. Hei, nyt se tilaati käistä. Älä lennä sinne! Hei, nyt ihan easy! Apua! Mitä? Ei vitsu, miten tää toi... Miten tätä ajetaan tätä porakonetta? Mä oon aivan liian rappiolla tähän show, ei musta tuu lekuria. Hei Bobby, osaat sä käyttää? Mä lainasin tätä sun porakonetta, tää on ihan hullu. Onks se siinä? Laitetaanko riepu siihen päälle ja sanotaan moikka moi, että nähdään tuolla tuon puoleisessa Bobin. Siis käännissähän kaikki on äärät. Sairaala ei korva menetettyjä lihanpalasia. Ei, tää on yllättävän hankalaa. Kännissä ei tästä tullutkaan yhtään hyvää. Tää ei ollut hyvä idea aamulla ottaa kuppia saman tien. Eihän tästä... No nyt se on poikki. Noni, sitten revitään se sydän irti. Tule tän... Poppeliini!
Kukkuu. Sopiiko sulle, että tähän tämmönen pikainen operaatio? Täällä on se sun uusi sydän, kato. Me ollaan tilattu ihan Ranskasta asti. Mitä? Ei! Että tehdäänkö Bobi niin, että palataan huomenna asiaan? Hyvää yötä, katsellaan huomenna sitten, joko. Kuule, Bobi. Lähetäkö ottamaan kuppia, poikat? Tässä on tuota niin... Sä oot tämmösen ikioman kahvimukin, siinä on kaiverus, jossa sanotaan häst vittu. Sehän sillä lailla mä laitan työkalut tähän valmiiksi huomista varten, niin voin jatkaa saman tien kello 6, kun mä räjähdän tänne töihin. No huomenna mä tarviin kuitenkin sakset, jos mä saan tosta mä tuun tekee sulle ympäri leikkauksen myös kaupan päälle. Mä häivyn täältä, hyvästi, hyvästi, hei hei. Tää sun vatsalakkus pistää vastaan, Bobi hei. Mitä? Mitä vittua? Se lähti irti. No niin, lähtee sen repivälläkin näköjään. Mitäs nämä muut elimet? Meillä ei ole paljon aikaa. Se sydän. Mä korvaan se tällä vatsalaukulla. Done.